Oli mulla onneksi täällä vielä yksi, mitä ei olla koitettu, ja se oli Wake. Tätä ei oo ketään ehdottanut, tää oli vaan tällainen, minkä mä löysin. Every night I drift into darkness. Oh! Every night in my dreams I see you, I feel you. Open this goddamn door. It's a poor cell because it's not locked. Be free! Olisiko tää joku ihan jäätävän pelottava nyt sit? Ah! Mitä? That's it? Kukkasia! Onks nää hautoi? Nää on hautoi. Hienoa. Haiskahtaa kaappimorsolle. Tämä tilanne vähän nyt. Ihan vähän haiskahtaa nyt, hei. Ehkä se on vaan toiveajattelu, että tässä olisi jotain mielenkiintoista. Lyhty! Triggeri! Lyhty! Triggeri, ei. Niin sit. Triggeri! Avain! Lyhty! Triggeri! Morso! Ei. Vieläkään. Mitä mä täytyy tehdä, että tulee joku morso? Jee! Jee! Koska mä nyt kaappeja tuolla huoneessa pääsen koittaa. Näytti aika hienoilta. Vois tsekata niitten sisäpuolet, niin sanotusti. Mitä? Ei, kun mä haluan, että se menee alas. Ei, kun alas. Don't you fuck with me. No mikä tässä nyt on pointtina? Jos sä vedät ne kaikki ylös itse. Minkä takia mun pitäisi tehdä yhtään mitään? You. Joku kiinalainen jättänyt mulle viestin. Hänen nimensä oli You. Hänen veljensä ei. Hyvä läppä. Silence disgusts me. Asia on harvinaisen selvä. Inbound morsoja. Nouse ylös! Nouse ylös! Vitun pölle! Nouse ylös! Nouse nyt vittu ylös! Nouse nyt vittu ylös! Nouse nyt saatana ylös! Ah! Ei, mitä vittua? Mitä vittua tämä peli on? Satana! Use your ears. If you hear something on the other side, beware. Selvä, no kiitti tästä. Et voinut aluksi sanoa. Täällä ei nyt kyllä ole mitään, paitsi että nyt mä huomasin mitä mun pitää tehdä. Paitsi että... Tässä jotain... Amnesia! Uusi tasohyppely PC:llä. Tsekatkaa, se on Steamista. Mitä? Ei! Miksi? Miksi tästä pitää tehdä vielä homompi tästä kohdasta? Hei! Hei guys! Tehdään tämmönen kenttä, missä pitää vittu hyppiä jonkun saatana pillareiden päällä. Okei. Hei! Joo! Ja sit tehdään tällainen! Et sit sä putoo, niin siellä on morso! Aista paskaa! Hyppää nyt vittu se satana lokerikon päällä! Use your ears! No mitä vittu sen tänään auttaa? Use your ears! No, I have to use my legs! Minä en hypi korvillani! Tossakin tyyli. Pistetään morso sinne. Joo, ja sit hei toi lokerikko, minkä päältä se äsken pääsi tonne pilarille, niin nostetaan sitä sellainen 2,5 senttiä, et se ei vittu pääsee hyppää siihen! Ei vittu! Nyt ei tuu morsoa. Nyt pelikattosta ei vittu, toi jätkä on ihan lusmu. Ei, otetaan se morso pois, ei se kuitenkaan pärjää. Fuck you! Sun tasohyppely täälläs, oi jees, voi vittu. Oli täällä jotain, mä meinasin. Noniin. Banishing key. Banishing. Looks like your hammer can shove this lever into place. Mä olisin voinut tehdä vitsin omista
genitaaleistani, mutta tai genitaalistani, koska mullahan on 1. Mutta mä ajattelin, että I'm above that sort of humor. No! Luontokin on minua vastaan. I'm David Attenborough, and I hate nature. Terve tervaperseet! Tervetuloa 0,5 metrin metsään, jossa hassis leijuu ilmassa. Täällä tapat kaikki vanhat tussut, kuten Hassus Morson nimeltä kyrpänaama tyhmä homo. Ah! Mä pistän se siihen ja vittu. Oh! Saanko hehkuvan kiveni takaisin? Saanko hehkuvan kiveni takaisin sitten? Siellä sitten pastelet, niin. Täällä on jossain täällä vedessä joku vitu avain kuitenkin. Ei vittu, pitää mun oikeesti mennä tuonne veteen etsiä jotain avainta. Okei, mun ei todellakaan pitänyt pudota. Mun ei todellakaan pitänyt pudota tänne veteen, hei. Ei saatana. Mihin mä oon tarttumas? Mikä tässä on? Ei siinä oo mitään. Siinä on vaan käsi. Käsi! Sieltä se loiskii vittu. Au. Tuo sattui, kun löi. Ah! Ei! Saatana. Mitä voi tehdä? No ei ne korvat nyt vittu auta vaan. Saatana. The ears, they do nothing. Ja taas. Nyt se peli otti sen taas pois. Miten tää mahdollista? Miten mä pystyn... Pitää lyhtyä päällä veden alla. Shit don't make sense, bro. Ajan rakenne on muuttunut. Fysiikan lait uusiksi vittu. Tulta vedessä. Ääntä tyhjössä. Naisia keittiön ulkopuolella. And... Holy shit! I have lightning! In a can. Awesome. Purkitettua salamia. Salamia purkissa. Nyt tärisee. ES pärisee. Olemassaolon loppuun. Älä kuseta! Voi jumalauta! Ei se kusettanutkaan. Se on vaan joku musta. Okei. No nyt mä kuolin. Ja taas ne saatanan korvat! Vittu mä revin mun korvat niin vittu, onks tää mun äijä joku Dumbo? Pystykö lentää niillä korvilla vai mitä vittua tää nyt on? Onks tää joku leap of faith juttu, että mun pitää vaan hypätä tosta? I believe I can fly. Anyway. I believe I can touch the sky. This did not work as I'd hoped. Ei ne korvat auta mitään. Welcome to the end of existence. There's nothing left. At least I have you. Old faithful copy. Ja käsi. Tuo kuulostaa erittäin epäilyttävältä. Kaveri pelaa taskupeliardeja. ja tärisee. No, tää oli nyt sit tässä. Tää kusi. Tässä olisi pitänyt tulla joku end creditsit. Ei sit tullut. Mahtavaa. Kerros on mahtavaa. Kerros on niin hienoa. No muuten niin hyvin tehty. Harmi. Vitun typeri putslee koko ajan. Ei tässä ollut kauhua melkein yhtään. Ihan sama. Peace off. Rape time!